Taso- ja pystypintojen moppaus. Tasopintojen moppaus. Kalustemopilla moppaaminen on tehokas tapa puhdistaa suuret vapaat tasopinnat. Säädä varsi leuan korkeudelle, jolloin mopatessa ote pysyy olkavarren alapuolella. Pidä ryhti hyvänä ja rentouta hartiat. Vältä varren liiallista puristamista. Etene pinnalla yhtäjaksoisesti likaa kuljettaen. Muista molemminpuolisuus ja vaihda yläkäsi välillä alakädeksi, jotta keho kuormittuu tasaisesti. Pidä ryhti hyvänä ja hartiat rentoina. Säädä säätövarsi oikealle korkeudelle. Vältä varren liiallista puristamista. Etene pinnalla yhtäjaksoisesti likaa kuljettaen. Vuorottele moppauspuolta vaihtelemalla ylä- ja alakättä. Pystypintojen moppaus. Valkotaulujen, liitutaulujen ja teräspintojen moppauksessa moppia kuljetetaan edestakaisella liikkeellä. Muista pitää selkä suorana ja hartiat rentoina. Vaihda yläkäsi välillä alakädeksi, jotta keho kuormittuu tasaisesti. Pidä ryhti hyvänä ja hartiat rentoina. Vältä varren liiallista puristamista. Etene pinnalla edestakaisella liikkeellä. Vuorottele moppauspuolta vaihtelemalla ylä- ja alakättä.